Iltapäivää kaikille ja tiistaista sellaista. Ja mä en nyt lähtenyt tuossa mitään pelistriimiä En yrittänyt lähteä mitään pelistriimiä koittaan tuossa, kun meikäläisellä oli muutenkin niin teknisiä vaikeuksia ton homman suhteen tuossa, niin mä en lähtenyt nyt mitään pelistriimiä yrittää tuossa ollenkaan sitten, kun oli teknisiä ongelmia tän. Tämän pelin suhteen oli teknisiä ongelmia, kun koko ajan paukkuu hermot niin, että lähtee tota. Paukkuu kyllä hermot niin, että hippunat vinkuu. Ensiksi valittiin niin pirusti, että kytke kamera kiinni, kun mun oli toi HD-kamera, niin kytke toi kamera, että voi pelata. Sitten mä en mennyt saada sitäkään kytkettyä. En mennyt saada millään kytkettyä kameraakaan päälle. Siinä meni jonkun aikaa taistella sen kanssa, että mä saan webbikameran toimimaan sinne. Ja sitten oli toinen ongelma. Ei voi käyttää kuulokkeita. En voinut käyttää niinku semmosia omia suosimia kuulokkeita. Esimerkiksi näitä Sennheiserin kuulokkeita en voinut käyttää, kun se valittiin, että ei voi käyttää kuin VR:n omia kuulokkeita. Niin sit mä joudun ottaa nappi tähän. Jouduin tähän VR-lasiin laittaa tämmöset nappikuulokkeet, VR:n omat nappikuulokkeet joudun pistämään tähän sen takia, kun se rupesi valittaa, että ei voi pelata, jos ei ole VR:n omia kuulokkeita ja webbikameraa päällä, niin toimii. Sitten mä sain sen pelin päälle, niin kyllä siinä parissa kohdassa pelästyin siihen malliin, että ei ole mitään rajaa. Himan kautta mä pelästyin. Joo. Kyllä. Kyllä tuli sen verran pelästyttyä, että joo, ei toi VR-lasi. Onhan se ihan hienoa toi. Onhan VR-lasi pelaaminen ihan jees, mutta ei se pitemmän päälle. Meikänä ei pysty kauheasti pelaamaan sillä. En pysty kauheasti pelaamaan VR-laseilla. Sitten meikäläisellä on täällä kyykin menossa. Katsotaan, mitä täällä tapahtuu. Tää on aika kuiva. Tää ei ole märkä tää. Tätä mä ihmettelen, että eikö täällä. Ei täällä kastu. Tämä ei kastu. Mä laitoin tänne paperitolloon sen takia, että mä tiedän sitä paperitollosta, jos se on ihan märkä toi paperitollo. Mä tiedän siitä, että minulla vuotaa toi hana vuotaa, mutta se ei vuoda, kun paperitollo on. Se on kuiva. Ja sellaista. Hitto, kun tuli heikko olo tosta. Just tuli semmonen aika semmonen tietynlainen olo tuli justiin tuossa pelatessa, niin mä lopetin pelaamisen sen takia, kun rupes jo. Akkukin on tästä Nintendostakin on jo akku ladattu täyteen. Tarkistan vaan, että onks mulla peliä täällä Nintendossa, niin ei oo peliä. Ei oo pelikasettia. Niin Nintendon voi sulkee. Power off. Venatkaas nyt hetki, kun tää on hankalaa yhdellä kädellä toimia tää systeemi. Tässä nyt on vähän hankaluuksia. Kun ei oo kahta kättä ja Black & Decker tarvis olla. Kun mä yritän tässä yhdellä kädellä säätää tän tänne. Näin se nyt menee. Ja mitäs mä tän vetoketjun vedän kiinni tästä. Nyt mä sain ton vetoketjun vedettyä kiinni. Noin. Sillain. Joo,
hitto kun tuli, rupes tulee semmoinen, rupes heikottaan, kun mä pelasin tuossa, niin rupes vähän aikaa ottaa silmiin kyllä toi VR-lasi pelaaminen. Niin mä laitoin sen, mä pystyin kyllä pelaamaan vähän aikaa, mutta sit mun alkoi tulee semmoinen olo, että hitto kun meinaa rupee mahassa kiertää. Meinaa rupee mahassa kiertään toi VR-lasi pelaaminen ottaa silmiin toi pelaaminen. Nyt rupes tuntuu vieläkin se VR-lasi. Tuntuu vieläkin VR-lasi pelaaminen silmillä, kun mulla on tuossa silmillä se lasit. Niin tuntuu vieläkin vähän semmoinen, että mulla on se lasit tuossa silmillä vieläkin. Hitto kun tuntuu sillain jännä, ihan semmoiselta, niin kuin että meinaa taju lähtee. Tai semmoiselta, niin kuin että silmissä tuntuu, että mulla olisi ne lasittensa vieläkin päässä, kun mä hetken pelasin. Ei, mä en ole semmoinen VR-lasi, hirveä VR-lasella on hieno pelata, mutta minä en niiden kanssa kauaa pysty pelaamaan, kun alkaa päässä tuntuu pahasti ja mahassa kiertää. Kyllä se hienon näköinen oli se peli. Kyllä se peli on vaan hienon näköinen. Mä en tiedä, tuossa siinä pelissä niin se on joku tyyppi, joku vaan random tyyppi, tai joku tyyppi se nyt on. Se juoksentelee taskulampun kanssa siellä mustavalkoisessa maailmassa ja sitten löytää pattereita taskulampuun ja tulee semmoisia örkkejä, mille ei voi tehdä yhtään mitään, ei ole puukkoa, ei ole asetta, keppiä, ei voi tehdä mitään. Kun se tulee päälle, niin se tulee päälle ja sä et voi tehdä mitään, vaan sohtaa taskulampula sitä ja juosta ja hiipiä karkuun, tai hiipiä ja juosta karkuun, niin ei mitään muuta ei voi tehdä. Ei se ole semmoinen, että voit mättää takaisin niin kuin kunnolla. Jos joku tulee päälle, niin sä voit kepillä mättää menemään, niin ei voi. Siinä ei voi taistella takaisinpäin, vaan siinä pitää piiloutua, tyhryttyä, kaikkia sitä pitää vaan. Sitä pitää vaan selviytyä hengissä ilman taistelua. Joo, olipahan pelailu. Kyllä se ihan jeesan peli. Mutta ei tässä nyt mitään sen kummempaa. Nyt mä en jaksa nyt hetkeen. En jaksa lähteä heti rupea tästä nyt jauhaa mitään pelejä, kun nyt rauhoitutaan ja saadaan toi VR-lasi. Hitto, kun se ottaa silmille. Unohdin tuossa hetki sitten lasit. Mä pystyin jotenkin pelaamaan ilman silmälaseja. Ja nyt kun mä laitan silmälasit päähän, niin tuntuu, että mulla olisi VR. Tuntuu, että se painaa vähän kuin VR-lasit olisi silmillä. Mä pystyn kyllä käyttämään silmälasia, ei siinä mitään. Joo. Mut sellaista. Ei tässä mitään sen kummempaa. Kaikki on ihan 5/5. Tässä koitetaan nyt hengähtää ja ottaa raitista ilmaa, kun tuntuu, että ilma on tunkkanen ja semmonen. Että ei olla käyty kunnolla ei olla oltu ulkona haukkaamassa raitista ilmaa ja sellaista. Joo, kyllä ihmisen täytyy raitista ilmaa saada. Ei se voi sisällä olla tunkkaista ilmaa sisällä, vaan koko ajan hengittää. Kyllä siinä tukkoseksi ja tulee semmoiseksi. Mut joo, ei mitään. Ei muuta kuin tsemppiä kaikille. Katsotaan taas tästä sitten, mitä touhutaan. Vai touhutaanko yhtään mitään? Nyt ainakin mä hetken hengähdän sillä, ettei vaan mene mahakuralle. Ala mahassa kiertää. Ja sellaista. Kyllä vähän aikaa tuntuu nytkin jo. Tuntuu nyt, kun mä oon pelannut, mahassa kiertää. Ja inhottavasti tuntuu vielä pelaaminenkin. Nyt rauhallisesti ja katsotaan nyt, otanko mä pienet päikkärit sitten, että jos se rauhoittuu, kun laittaa hetkeksi lepiä, niin jos se rauhoittuu. Mut joo, näihin kuviin ja tunnelmiin. 5/5 päivä tänään, näihin kuviin ja tunnelmiin. Pystytkö sinä kuinka kauan pelaamaan VR-laseilla? Oletko koskaan pelannut VR-laseilla? Ja mitä mieltä MPVR-lasit tai pelaaminen näihin kuviin ja tunnelmiin? Jos sä näkee, niin